Käydään läpi ehdollinen muotoilu. Eli poimitaan palkkatiedoista näkyviin palkat, jotka on alle 1500 euroa ja yli 2500. Eli täällä on ehdollinen muotoilu. Täällä on erilaisia vaihtoehtoja. Nyt meille riittää semmoinen hyvin helppo vaihtoehto, oli suurempi kuin. Ja nyt jos minua kiinnostaa vaikka yli 2500 euroa. Ja täältä voi valita värin. Tai mukautettu, on valmiita ja mukautettuja. Täältä jos minä nyt haluan vaikka sinisellä, pannaan vaaleampi sininen joku. Tuohon ja tuosta voin määritellä fontin väri. Laitetaanpas vaikka punainen teksti. Ja OK. No sitten ne oli alle 1500 euron palkat. Pienempi kuin. Tehdäänpäs ne vaikka keltaiseksi. Minkälainen väri laitetaan? Lila väri. Seuraavaksi minua kiinnostaa, kuinka monen veroprosentti on 20 ja 30 välillä. Eli maalaan tämän alueen ehdollinen muotoilu välillä. Solut, jotka on välillä 20 ja 30. Täällä on taas valmiita, mutta laitetaan mukautettu. Eli tehdään ne vaikka vaaleanvihreiksi. Nyt on siinä.